Moi. Mä toivon, että mun ääni kuuluu normaalisti. Ja silleen, että se ei ainakaan teidän ääntä. Tai teidän ääneen piikkaa liikaa. Sillä olen saanut tietää, että mun ääneni hieman piikkailee striimeissä. Ajattelin, että tänään voitais vaikka peluuttaa tämä mitä he sanovat, niinku ihan hetkonen. Äänet tulee muuten vähän viipeellä näemmä. Onko näin? Sitten Advanced Audio Properties. No niin. No niin, nyt se on ihan tässä oikeassa taajuudessa. Sanokaa muuten, jos peliäänet aivan liian kovalla. Esittelyssä langaton DualSense ohjain. Väriinä. Ooo. Ai että, tuntuu muuten jännältä. Mukautuvat liipaisimet. Ahaa, niin no joo. Mukautuvat liipaisimet tarkoittaa siis sitä, että sen tuntee sen paineen tuolla napissa. Siellä on oikeesti joku haptinen juttu, en tiedä mikä siellä on, mutta hauska juttu. Kosketusalue. Se pystyy useammallakin sormella vetelee täällä. Joo, vuodenvaihe pari kuukautta kyllä, todennäköisesti on, koska mä en oo pystynyt tänä vuonna oikein striimaamaan. Siinä oli toi... Nyt uusi PS... Tää on PS5 on on ollu mulla jo yli puoli vuotta. Se on Capture Card, mikä mulla on uusi. Asuksen TUF Gaming Capture Box. Oliks tää 4K30... 30C40 tai... Pyytää joku semmonen. Mut tosiaan... Tässä testailen... Pelailen Astro's Playroomia. Mullahan siis on kokemusta jonkun verran tästä Pleikkari Vitosen peleistä. Mutta mä en ole koskaan pelannut tätä Astro's Playroomia, niin ajattelin, että tää voisi olla hauska aloitus. Jaha. Esitteleekö se mulle tän ohjelman uudestaan?
Jaa. Kaikenlaisia. Esittelyssä langaton DualSense-ohjain. Joo. Oho. Yes. Testi, testi, YKK, YKK, testi, testi, YKK, YKK. No niin, päästään. Tää on siis tosiaan Pleikkari Vitosen tekniikkademo, mitä mä en oo ikinä pelannut läpi. Eli mun eka Pleikkari Vitos peli oli AEV Fight Forever, mitä mä en oo nyt hetken pelannut. Joo, onhan varmaan. Wow. Okei, okay, siistiä. Joo, tää on. Sarjassamme ne pelit, mitkä on oikeasti videopelejä. Vaikka onkin tämmösiä tekniikkademo-tyylisiä tapauksia. Päätin tänään tosiaan, että mä en laita kameraa päälle. Tänään mennään ilman kameraa näin kun on ilta-aika, niin en käytä tuota VTuberia tai mitään VTuber niin ulkoasuja. Muistiniitty. Okei. PlayStation Labra. Mitäs tuolla on? Tuntuu muuten, kun se täpyttää tuo, no niin, jäähdytyslähteet. Onks tässä joku kenttäjärjestys ylipäätään? Tuolla on jotain. Mitähän täällä on? Mihän toi on? No niin. No niin. Oi ei. Oi voi. Joo, tosiaan silloin kun mä oon viimeksi streamannut kun noin kuukausi sitten, niin mähän olin itse asiassa ihan puolikuntoinen. Tai mä olin 25% kunnossa, että mä olin vielä ihan kipeän silloin kun mulla oli vaan olo sellainen, että mä halusin vaan striimata jotain. Sitten yritän taas parantaa tapoja, niin yritän päästä taas takas tähän hommaan. No niin. Noin. Boing. Aha. Okei. Mitähän tosta tapahtuu? Oho.
Herran Jumala. Oon tossa yrittänyt selvitellä vähän tota. Tossa on viikonloppuna itse asiassa tuolla Suomi-streamien puolella on striimijuttuja, niin olen siellä sitten pelaamassa. Ainakin perjantai-lauantai välisenä yönä. Siellä minut löytää pelaamassa sellaista peliä kuin Ease, eli Ease löytää pelaamasta, eli Yssi tai mikäli. Joo, Ease, se on se oikea lausuntatapa sille. Easeä olen pelaamassa siellä. Easeä olen siellä pelaamassa ja SSD pikaatie. Mennäpä tonne, mikä on tuota Pleikkari ykkösen näköinen vempele, niin on. Mega Master System tai Mega Drivella. Okei. Ease the Austin Felgana on tosiaan se, mitä mä lähden pelaamaan. Sehän on remake. Tai uudelleen tehty versio tosta Wanderers from Easeistä. Eli tunnetusti kolmas Ease-peli. Kolmannen Ease-pelin uudelleen julkaisu. Siellä on jotain. Katsotaas mitä tuolla tapahtuu. Oi oi. What? What? Ahaa, mä en voi siis. Okei. Mä olen mietin, että mitä helkkaria tossa oli, mikä tossa oli pointti, mutta täysin heti, että hetkonen, mulla ei ole kolikoita tarpeeksi. Gatsa perkele. Ei ole tämä peli kyllä nyt mikään ajatuksena, että gatsaa minun tekniikkademossa, niin tämä ei käy päinsä. Oho. Tässä jäähdytyslähteessä on. Oi. Pottiranta. Jaha. Body the boys täältä näin. Massit mulle. Kaikki pois täältä. Minä tämmösiä kattele täällä perin. Perkelee, minä tämmösiä kattele täällä. Minusta tuli se se rannan yleinen hultti, joka hakkaa aika lailla kaikki. Oho. Mitähän tässä tapahtuu? Upsi daisy.
katsaa vitusti. Katsaa niin vaan perkeleesti. Siellä on vähän tuosta tuulenpuuskaa selkeästi ilmoissa. No niin. Vaikuttaa johon justiis. Joo, no siis rantakoista tulee ihan mikä tahansa semmonen niinku tota tasoloikkapeli mieleen. Mut selkeästi tän kentän joku gimmikki on se, että tota opetellaan näitä tässä on tosi tämmöstä yksinkertaista tasoloikkaa, niin pitää kerätä kaikki mikä irtoaa. Ja harmi kun tän ohjaimen niin näitä haptisia toimintoja ei oo ainakaan niissä pelissä mitä mä oon pelannut, niin ei ole kyllä. Oho, voi voi, se oli kylmää vettä. Oho! Oo! Kattokaa ne! On tuonne siisti!
Suomalainen ykkö sanoo, en ole yllättynyt. Mehän ollaan suomalaiset tämmöstä hullua pleikkarikansaa nyt muutenkin, niin. Sitä me ollaan aina oltu. Ei jumalauta. Hienoa. Aha! Jaa. No sehän oli kiva referenssi. Kuunnelkaa. Metal Gear Solid. En olisi odottanut. En olisi todellakaan odottanut. Metal Gear Solidia kuulevani täällä. Mikä tämä, siis mitä ihmeen tota eläinten rähkkässä tää mun homma onko? Niin se on pingiviinien hakkaamisesta saakeli rahaa. Ei tää näin PlayStation, mitä vittua te ootte ajatellut tässä? I'm just wondering. Huhu. Voi voi. Ajattelin, että tällä kertaa striimi keskittyisi ihan vaan siihen, että mä kokeilen tää mun uutta capture cardia, että miten tää lähtee funkkaamaan. Mikäs se? Botcharted! Noniin! Sellane. Siis kaikki väärin tota. Everything wrong with
Voisin sanoa tälleen, niin, että everything wrong with... siis kaikki väärin, niin tässä... Kaikki mikä tässä on jotenkin niin... Niin hiton hasardia. Ja jotenkin niin arveluttavaa monessa suhteessa. Sallikaa minun kyseenalaistaa tämä videopelin olemassaolo. Voi. Voi. Aha. Osaatte. Kiva. Noin. Oho. Herra Jumala. Sieltä lähti. Kiitoksia. Kiitoksia Zamius raidista. Sieltä tuli muutama katsoja Zamiuksen striimistä, siellä ilmeisesti devailtiin tänään. Se on ollut selkeästi... Oh. Se on ollut selkeästi juttu viime aikoina. Huomasin, että minullahan on ollut tuo layout ihan päin honkea tuossa. Jaa. Niin joo, se. Muistelinkin, että sitä taisi olla. Se on tainnut olla... Joo. Jaa, jäätyy, perkele. Noin. Mitäs muuten tää minun ääneni muuten? Onko yhtään parempi kuin en aiemmissa striimeissä? Minä olen tässä käyttänyt hieman aikaa myös tuohon äänipuoleen kiinni. Tässä on muuta. Lähinnä noisegateja on muuttanut ja sitten nyt mulla on käytössä sitten se, että mulla ei enää, mä pyrin siihen, että mun ääni ei enää piikkaa.
Tähän ei enää piikkaa tuota. Noin. Aa, läppäri käytti mulle, et osaa sanoa, okei. Mutta ääni kuuluu selkeästi, selkeästi. Selkeästi ääni kuuluu selkeästi. Toi kuulostaa jotenkin niin hito väärältä, kun mä sen sanon tolla lailla. Tosiaan tässä nyt on testissä tää minun uusi kuvakaapparini. Hiljempaa tuolla. Aa, okei. No niin, nyt. Noin. Hienoa. Ette muuten usko, millä pelillä minä muuten aluksi kokeilin tuota... Millä minä tässä noita... audioasioita yrittänyt säätää. Tai yrittänyt ylipäätään saada toimivampaan muotoon. Mitään se on semmosella pelillä, mitä ehkä jossain vaiheessa... Mikä on jossain vaiheessa kyllä tässä minun tulee olemaan peliprojektina jossain vaiheessa striimissä. Semmonen peli, mikä on ollut, on sekä... On sekä pleikkari nelosella että pleikkari vitosella. Ja se versio, minkä minä omistan, niin se... Tosiaan on pleikkari nelosversio, mutta sen pystyy pelaamaan pleikkari vitosella. Pitäisikö se kohta paljastaa, että millä pelillä minä olen yrittänyt saada tuota laitteita toimimaan tässä. Ja tosiaan, mulla oli eilinen meni lähinnä siinä, että mä tota, yritin selvittää, että eilen yritin tota, saada laitteita toimimaan, että äänet ei pätkisi. Sen kanssa mulla on ollut tässä eilisen ja tää aamu. Ollut tota, ongelmia lähinnä. Nyt kun ne on saatu korjattua, niin pystyy striimaamaan ja tietää, että laitteet nyt toimii. Mutta voinhan minä sen kohta paljastaa. Sellainen peli kumminkin, minkä minä tiedän, että... Tota... Tai sellainen pelisarja, mitä tota... Mistä Mashilla voi olla, tota, Masmalotilla voi olla jonkin väärin sanottavaa.
Siellä, sanotaan, että vastaus on hyvin, sanotaan, että vastaus on oikein jossain määrin. Se on toinen noista. Au! Se on toinen noista. Peli, minkä PS4-versio minulta löytyy. Tuossa, ei viime vaan toissa kesänä löysin kauppareissulla käydessäni niin Alekorista mä kyseisen videopelin ja totesin, että ostan sen nyt, että saan, että kun noinkin halvalla lähti, niin video pelaan jossain vaiheessa sen sitten läpi. Onneksi sille ei ole tulossa jatko-osaa tällä viikolla. Ei. Kustas tainnut olla neloselle. En oo 100 varma tuosta. Tää oliko? Oliko se tota? Eikä se araisi joo. No niin. PS3. Artefakti. HD-grafiikat, olet ansainnut trofin. Lehtessä on 3 suuren voiman mukana. Siis, tää jää.
Mennitty. Pitää hieman muokata asiaa. Toisaalta mehän voin tehdä näin. Jos se on erikseen toi. Erikseen toi leijeri tossa. Voice selection, Japanese. Beyond the Dawn. Niin se on se uusi. Uusi tuota. Delsu. Huutomerkki Game Tales of Arise. Katsotaanpa toimiiko mulla se komento itellä. Muuttaako se botti sitä? Ei muuta. Pitää mennä käsiin. Mutta tämmösen minä oon tehnyt. Mulla on podcastille oma fucking komento. Ja niin on myös tälle. Mä oon miettinyt, että pitäisikö... laittaa mieluummin toi Trone pystyy tähän rahallisen tukemisen sijasta. Et voi ostaa tuotteita ja tavaraa. Voi laittaa kato kolehtiin niin sanotusti. Eli jos haluaa vaikka pistää X määrää rahaa vaikka, että jos mä ostaisin vaikka uuden prosessorin tai jonkun tällaisen. Niin se voisi olla semmonen. Sitä mä oon kans miettinyt. Kato, saa tavarana rahat. Rahan saa tavarana suoraan. Eikä tuu sitten ongelmia noiden tukiasioiden kanssa. Subtitles, joo. Haluan ottaa... Mietin just, että... Justiisa. Mennään tuolla longilla. Mennään normaaleilla kaikki. Yes, please. Kaste, vare ra no haha naru dana no daichi wa. Ajattelin katsella vähän, että millainen peli on kyseessä. Mata Lena wa kamigami no sumauchi. Mullahan on tosiaan tossa perjantai lauantai yönä Suomi-streamien puolella pelivuoro. Eli mä tuun siellä pelaamaan kans JRPG:tä. Tai action, japanilaista action roolipeliä. Japanilaista toimintaroolipeliä nimeltä Ease the Oath in Felgana. Mä en oo varma saanko mä toista vuoroa sinne, mutta saa nähdä. Sanoinkin, että Ease the Oath in Felgana. Iissiä siellä paukuttelen sitten. Iwa to sajin ni owareta fumou no taichi.
そしてレナの兵士に苛まれながら、うん、終わりのない苦役を課され続ける。näyttääpä tämä niin perkeleen hyvältä. Pelkästään tää niinku kutskenee tässä niin. Ai että. Kannatti tätä säästellä silloin kun ostin tämän, että on. Tiesin, että jossain vaiheessa ostan Pleikkari vitosen. Niin tota. Niin tuli sitten. Onneksi säästelin. Ainoa vaan, että haluaisin omistaa nyt tuota... Nyt haluaisin omistaa Violetin Pleikkari vitosen ohjaimen. Tääkö meidän päähahmo vai? Ei oo mitenkään niinku kepeä alku tässä niinku pelissä, että... Ai saakeli. Tekkame. Iron Mask. Miksi sinä? Orega. Doreidoshi, kizu no nameai ka? Sonna katte ga yurusareru to demo. Yo! Dai 3 bun tai shugo! Sasso to ike. Mullahan on tosiaan Tales of peli, tai Tales-peleistä mulla on tuota kokemusta lähinnä tuota niin tuona Vesperian verran. Mutta on löytyy hyllystä kumminkin useampaakin Talesia. Aha. Noi loitering, embedded. Kyllä. Eikö mies saa mennä lääkärille, perki? Mata dokuni toyasareru na. Sentään niin kuin pakko sanoa niin kuin verraten tuohon tota Vesperiaan. Jo heti tässä niin kuin näkee, että tää on kolmannesta persoonasta kuvattu ja tälleen niin kuin selän takaa. Niin. Miehellä ei ole ihmisoikeuksia kyllä. Niin tota. Heti kun tää on kuvattu selän takaa, niin on paljon, tuntuu jotenkin sellainen luonnollisemmalta. Mä en oo koskaan, mulla on ollut itse tosi niinku vaikeeta aina. Mä aina pelataan, jos JRPGtä puhutaan, niin on ollut vaikea pelata sillä lailla JRPGtä. Ne on tota, että niissä on ollut se tosi niinku kaukaa kuvattu. Se on tosi maailmankarttamainen. Se on mun mielestä ollut itellä vähän nihkeä. Toreeno shitai nazo. Koko ja ichiban arifure toru. Shinu no wa itsumo tana da. Lena wa mite iru dake. Itsumade konna koto ga tsuzukun da. Doushite dare mo tachi agaro to shinai. Ogoe o dasun janai. Dare ni wakaru mono ka. わしに言えるのは、この300年の間にダナ人の放棄は何度もあったが、結果はお前が見ている通りだってことだけだ。さ
さてと、うん、これでいい。傷が開かんよ。しばらくはおとなしくしとけ。ドク、あんたは何もわからない俺にここでの暮らし方を教えてくれた。それは感謝している。だけど俺は、そう焦るな。少なくともお前はわしより若い。自節を待て。自分のことも世の中のこともだ。ぼちぼち今日の労働も終わる頃だ。腐ってないで風にでも当たってこい。奴隷にだってそのくらいの贅沢は許される。だが余計なことはする。いや、ただでさえ仮面の奴隷は目立つんだからな。部屋に戻るか。Se olisi toi Dune 2 tullut kans tässä tällä viikolla. Oli jo Biorexissä ilmeisesti katsottavissa. Voi, siis pitää vissiin tehdä tuota, niin tähän tuota striimille joku tuota muokkaus, koska mä huomaan, että hetkonen, hei, nyt ei ole kaikki kunnossa, kun tuota mun vesileima on jumalata kartan edessä. Mutta me voidaan aina katsoa täältä se. Toisaalta minähän se oikeastaan tarvin eniten sitä justiinsa. Minähän tätä eniten tarvitsen. Joo. Aha. Ore wa dore da. Minna to onajiku. Nano ni naze ore ni wa koa ga nai da. Kao ya kiyoku datte. Kankaeteru shikata nai ka. Jaas. Onks täällä mitään? Pääseekö luuttaamaan? Orjalifei, voi. Yes. 何度持ち主が変わったのかわからないけど、ね、今は俺が使っている。今日と同じ明日が待っている。やキビビラキビトゥーヌナボイボイエイフバ。作業場に行かないとな。貨物列車前の集合か。またレナのための労働の一日が始まる。死ぬまで逃れられないのか。jaa, kohta tulee maailmanpelastuskeikka, niin etpä sä kauaa. Onko kova vappunaamari päässä, niin no se. Mutta auttaahan se vähänkään. Auttaahan se edes vähänkään. Jos on tota. Oi.
Autsista. No, oho. Itazo, Jilfa. Voi voi. Multahan löytyy tosiaan useampaa tilsiä, että multa löytyy Vesperian lisäksi löytyy Symphony Chronicles. Sitten löytyy tuota Xilliat molemmat. Eli ykkönen ja kakkonen. Sitten löytyy Zestiria, Berseria, Arise. Anta. Ah, löytyy ihan sellainen kuin hyvä määrä. Jos talesia jos toista siis. Yhtä jos toista talesia joo. Muistelin, että mitä niistä löytyy. Niin hyvin monia ilmeisesti. Is he seriously gonna fight us? Mikähän homma tuolla tytöllä on, en tiiä. Ja se on kumma homma, että se on aina... No varmaan kuin JRPG-logiikka, mutta se on aina naiset, joilla on kaiken maailman supervoimia. Se on aina naiset, joilla on ne kaiken maailman supervoimia. No miehiä vaan, miehet vaan tota... Ne luottaa vaan lihaksiin ja miekkoihin. Sake ga mazuku naru wa.
機嫌斜めですな。オルブスカラグリアスルドエルボルゼ卿。よ。リエゾと呼ばせているのでしたな、失敬。ガナベルとファルキリス、何用だ。何やらお足元が騒がしいようでしたのでな。同じスルドのよしみ、何かお手伝いできることはないのでたまで。心にもないことを抜かしおるわ。こそこそと嗅ぎ回りおって。これは下に、過去二度もスルドの座につきながら王に届かなかった恩義だ。あるいは難中しているのではと思ったのですが。失せろ、貴様の知ったことではないわ。こたびの鋭ぶりがは常にない速さで進行している。結果が出るのもそう先のことではありますまい。その時を楽しみにしておれ。今日この会話忘れまいぞ。同感ですな。では失礼。おう、varmaan nyt tulee se äiti, mitä vittua. Koko. Kiitä? Anta. Tilda jo. Kurenai no karas no imu tanto. Koko wa watashitachi no kakurega. Kurenai no karas? Ara, kiita koto nai? Teikou soshiki. Aha.ガナ人のね、光目どもに一泡吹かせるのが仕事。ダナの抵抗組織、そんなものがあったのか。あったのよね。なねのの俺やいで。少しは有名になってきたと思ってたんだけど。のとといのといさあた、またみやってんね。その仮面外れないんでしょ。Niin eihän ne kyllä tuota koskaan ole anime-äiditkään mitään kovin vanhalta näyttänyt. Hyvin nuoren näköisiähän ne on. Hyvin nuoren näköisiä. Ottaen vaikka esimerkkinä hyökkänyt mutsi just 30. Just 30. なんなんだこれは。彼女が一体。黙っとろ。本人の意思に関係なく触れた者に激痛を与えるか。毒や精霊術とも違う。これが鋭の兵がお前を追う理由か。ehkä。あの、todennäköistä se on。数日前。急にビエゾの周囲が慌ただしくなった。探ってみたところ、繰り返し茨という言葉に出くわした。そこに触れることのできないお前だ。あんたのことが何一つ分かってないわけじゃないんだぜ。シオン、アイメリス。シオンね、イメリス。じゃあ彼女は。なんだ、気づいてなかったのか。そうだよ。この女は名字を持っている。つまりレナってことさ。あのレナにライネ。敵だよ。だけど、彼女はレナの兵隊に追われてて、だから俺は。そこが俺たちも知りたいところさ。まあ、来てるものをベストすりゃ、ダナとレナの見てくれの違いなんざ、目が光るかどうかくらいだしな。だろう、光るね。鋭
精霊術も使えない石付きが偉そうに。ああ、あは、アルテ本命やは。見ろ、vaihteeksi taas. 埋め込まれた石はどこにある？あるものか。お前らと戦うと決めた時、俺たちは自らえぐり取ったんだ。この傷跡にかけて、俺たちは必ずお前らレナを。確かに俺たちだのは精霊術を使えない。が、お前のその茨も、ここから逃げる役には立ちそうにないな。周りを痛がらせるだけとは、全く大した能力だぜ。違う。こんな呪いが、私の能力のものか！まあいい、いずれにせよお前にビエゾが執着する何かがある。それを確かめるまでは。敵襲だ。ここも嗅ぎつけられた。手はず通り脱出だ。急げ。彼女も撃つせ。抵抗するようなら長い防火槍を使え。分かった。おい、鉄仮面、悪いが自力でうまいこと逃げろ。あんたはどうするんだ。客を出迎える。無駄死にするなよ。ほら早く。妙な真似はするなよ。Jahas. Tän ensin näin. Pitää tota hoitaa yksi. Discordissa, kun tota näitä tilanteita nyt aina välillä on, niin ihme homma, en tiedä. No, kumminkin. Jatka taas. Escape from the mine. Tekisi. Lena no heitai ga kita no ka? Deguchi. Aha, okei. Imukao. Hayaku daitsu shinai to. Tatakaeru yatsu wa buki wo tore. Doku shite koko ga baretan da. Ore no shiranai tokoro de. Zutto konna tatakai ga kuri hirogerarete ita no ka? Okei, eka taistelu varmaankin. Omane! Jaha. Nanda, Danaka. Oi! Koko ni Lenatin ga ita hazu da. Ima doko ni iru? Sore wa... Sassa to kotaero! Omae mo Hanto no ichimi nano darou ga. Kotaeru to demo omotteru no ka? Nanda, kono ichisuki! Lena no sokohe ni idomu ki ka? Jahas, bängeri! Aha, okei. Yes, yes. Aha. Wow. Noi. Mitä? Just tällainen taistelu, mitä mä, taistelu tuota pohja, mitä mä halusinkin tähän peliin. Mahtavaa. Just sellaista, mitä mä halusinkin. Pienestä saa miehen iloisiksi. Noniin. Yeah.
Ihan flame drive taas. Oi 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 oi. Yes, yes. Nää voitin, mutta... Katsotaas tämäkin. Tämäkin nyt valmiiksi, että onko täällä mitään mihin... Ei ole. Ei tärintä mitään. Ei ole mitään siellä, niin... Jaha. ジョンビメルアイメルスデイモア。ここまで来て。あなた何を考えてるの？装甲兵相手に。うるさい。今のうちにさっさと逃げればいいだろう。どうぞ、どれ。 我らレナの問題に狩りを仕込むな。お前、二人がかりの確実よ。それにダナ人に狩りを作る気もないわ。勝手にしろ。なねえ、ペルケレ。オッケー、コンバクションです。私の私の判断に触れるの邪魔にならない。 あいやいやいやいや。ノイン。 クリッターセ ノイン。 私を助けたの。ダナ人がレナ人を憎む理由はあっても、助ける理由はないはずよ。俺だってレナは嫌いだ。ただ他の連中ほどじゃないってだけだ。何？以前にどこかで会ったことはないか？あいにくダナ人に知り合いはいないわ。そうか。だよな。俺は自分の過去を覚えていない。 顔もこのありさまで何の手がかりもない。それで私が何か知っていると思ったわけ。顔もわからないのに。ああ、そうだよ。<笑>、もんらなはらばーす。た、たやっか。ダーナにらいね。痛み。あなた、痛みを感じないの？ああ。たーのいけしてレナにらねやば。 ja tän muijan sisko. Ei, siis muijan veli. Mulla on veikkaus. <laughs> 本当の名前があるってことを忘れないように。そう。今度はどこに行く気だ？外よ。そのために戦ったばかりじゃない。気を引き締めていくわよ。 Koska ei tässä voi olla mitään muuta. Sono kamea. Atarimaeda. Nannano sorewa. Shirumon ka. Ore datte hazuseru mono nara hazushitai sa. Noinkohan on, en tiedä sai. En tiedä. Dana no nakama de. Soukouhei wa. Tashika ni renchuu wa dana. Nakama ga yuu ni sono hen wa. Watashi wa surudo no buka de tada. Mhm. So ne. 300年間、その意味では退屈しのぎ。
Ei mitään muuta. Joo, ei mut siis... Mulla on siis epäilys. Vahva epäilys. Vahva epäilys asiasta. Minkäs animaatiostudio animoima muuten tää on tää? Tää tota... Aras. Ufotable, no joo. No joo, nyt kun mainitsit, niin joo, näyttää kyllä vähän ufotablen työltä, mutta toisaalta voi olla vähän tota... Wow! Ei jumalauta. Olisiko Silliasta asti? Eikö ne tehnyt Vesper Youngin? Ufotable. Silliahan nyt oli on tuota niin Vesperen jälkeinen. Mulla on semmoinen muistikuva, että se olisi Vesperiassa olisi ollut jo tuota niin vuotavalla, mutta no. Mut no. Aina ei voi muistaa kaikkea. Ja kun ufotable on tullut nyt tässä viime aikoina tapitettu aika paljon, niin ymmärrettävästä syystä. Joten kuten ehkä oppii tunnistamaan. Toki eihän tää näytä yhtä hyvältä kuin muuan tota Kimetsu no Yaiba, mutta onhan tää ihan kivan näköinen. Voin sanoa, että tässä niin tämän uusimman Kimetsu no Yaiban kanssa mulla on ollut tämä, mikä nyt tuli tämä spesiaali tonne tuota leffateattereihin, niin jotenkin se tämmönen ehkä vähän semmonen niinku nihkeä tota niin sellainen sivutuote on tullut tässä huomattu, että tota voi ollut vähän niinkuin nyrkin tuota heristys tällaisia tota
En tiedä, voisiko sanoa, että uudempia animeen katsojia kohtaan. Ehkä ja nuoria animefaneja kohtaan varsinkin. Nyt on niin nyrkki heristys, että kun vähän meinaan nimittäin ärsytti se mitä perjantaina tapahtui, että kun olin katsomassa sitä spesiaalia itse ensi illassa ja siinä sitten kävi sillä lailla, että tuo sieltä tuli tämmönen pieni ryhmä, joka oli kans katsomassa tätä kyllä sitä samaa elokuvaa, sitä samaa spesiaalia. Niin god damn it, niiden piti kuulemma ennen mä en itse sitä kuullut, mutta minun takanani istunut tyyppi kuuli sen ja sanoikin asiasta minulle, että noin muuten spoilas noin tyypit okei. Okei. Että no tyypit monta spoilasi ihan vitusti tosta niin tulevista tarinakaarista tossa Kimetsu no Yaiba aikana. Tai ennen sitä näytöstä, sitten näytöksen aikana melkein koko noin puolet siitä näytöksestä ne jutteli ennen kuin meikäläisellä loppu. Ennen kuin mulla loppu niin kärsivällisyys, ja mä sanoin, että nyt vittu loppu. Sanoitinkin vähän kiltimmin, mutta Chapter 1. Jaha. Swelling Ash, Orbus Galaglia. Oreva. Granito jo. Kono Karaglia o shihai suru Surudo. Biezo no kyōjō yo. Konna ichi kara mita no wa hajimete da. Ano shiro. Soshite asoko ni sobieru hono no mon. Are koso ga ja kuulemma Pakella oli vähän vastaavanlainen kokemus oma näytöksensä. Saa avautua. Tietynlaista ajattelemattomuuttahan nuo. Onni. Justiis. Joo. Sepä se just onkin, että kun noille asioille ei voi tavallaan niinku ei mielellään haluaisi jakaa huomiota tollasille asioille. Mutta kun ne on semmosia väistämättömiä asioita. What's kinda fucking sucks? Kun multa kysytään. Mikä niinku mikä menee kyllä tunteisiin hieman. Ja mullahan se nyt oli tietenkin oma syynsä sille, että mulla meni tunteisiin, kun mullahan se oli ihan oma syynsä, että miksi mulla otti tunteisiin, kun mä en ollut kumminkaan nähnyt sitä Swordmith Villagen ikaa jaksoa, niin au.
Hirveän kiva. Joutuu spoilatuksi. Hirveän kiva niinku tota olla keskittymättä. Hirveän kiva, että niin keskittyminen herpaantuu siitä, että joku tota joku pelättää siellä leffa. Joku pelättää siinä ohessa. Et kyllähän se kokemukseen vaikuttaa. Kyllähän se kokemukseen vaikuttaa. Vaikka mä en... Ja muutenkin vissiin ollut vähän haasteita ton noiden näytösten aikana. Siellä ei ole ollut, että me ei olla ainoita, jotka on kokenut vähän niinku vähän tietynlaista. Sellaista asiaa, mikä on, missä on ollut käyttäytymisen, ihmisten käyttäytymisen kanssa ollut vähän ongelmia. Me ei olla ollut ainoita. Tätähän se on. Kaipa se on ollut, kun on, ollaan niin innoissaan jostakin asiasta. Ei mullakaan ollut sellainen mitään hypeä niinku tätä. Tää on innokkaammat vaan nyt tulee siihen ekaan näytökseen, mutta ei voi olla varma miten pitkään tota näytetään. Niin. Sepä se just on. マスターコアか。なるほど。スルドの兵隊が躍起になって追いかけるわけだ。 それが彼女の胸の宝石の名前なのか? Itäkin vaan ajattelin, että no mä käyn katsoa sen ekansa näytöksen, että sinne nyt tulee varmaan pari tyyppiä, ei ole mitään ongelmaa. Voi vittu. Omae wa oratachi dana ga hibi nan no tame ni hatarka sarete iru ka kangaeta koto wa aru ka? Sou iwareru to shigen o saikutsu suru tame darou to shika. Hontou ni shigen dake ga mokuteki nara Lena no gijutsu de motto kouritsu yoku yareru hazu da. Wazawaza jinriki ni taeru n janaku na. Täällä luulisi nyt, että kumminkin niin semmoinen yleinen käytössääntöhän on, että pitää olla turpa kiinni, kun on tuolla tota... You shut the fuck up, kun on tota niin elokuvateatterissa. Että ei sitä tarvitse eikö sen sanoa. Noinen niin kuin maalaisjärkeen menee. Toinen ärsyttävä piirre, mikä ihmisissä mä oon huomannut tuolla elokuvateatterissa istuessa, on se, että se ei kumminkin niin monta kertaa käynyt, niin on tämä vanha kunnon, laitetaan jalat tota siinä edessä olevan tuota penkille sen selkänojan päälle. Se on semmonen asia, mikä mulla on kans vähän niinkö, että no ei toi nyt ihan, toi kannetta ei ole ihan ok. レナの王様ってことか。そう。5人のスルドが荒ゆる手を使って、マスターコアに精霊力を集める。そして起源までに一番たくさんの力を集めた者が次の王となり、レナ本国に君臨する。それが数年おきに繰り返される。レナのスルド。マスターコア。よ。要するに俺たちの王様選びのための生贄で。 マスターコアはスルドが力を溜め込むための器というわけか。ちょっと。あ、そうね、そうですか。え、か。俺たちはそんなことのために死んでいくのか。落ち着け。頭に来てるのは別にお前だけじゃない。たいしてもれんぴや。前置きが長くなったが、俺が聞きたいのは別のことだ。レナ人のお前がなぜマスターコアを盗んだ。それと
että se Master Core on voi olla hyvinkin sellainen, että se on joku tota あの剣の形をとったのか私にもわからない。本当よ。あの剣を使うには、シオンの二祖ですか。やっと、私はマスターコアの活動を、パーヘンゲルンマンマ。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 パーヘンゲルンマン
全てのスルドを倒すこと。onhan niitäkin nähty, että on. まさか、レナ人の口からそんな言葉を聞くとはな。本当だ。いいだろう。どの道俺たちは戦い続けるしかない。あの炎の剣があれば、いくらか勝機も見えてくるってもんだ。ただし、お前たち二人が揃えばの話。Joku vanhempien sisarus, mikä on nuorempi kuin melkein itse. いいわ。あなたたちが私に協力するというなら。俺は正直まだ混乱してる。だが、また奴隷に戻るくらいなら戦う。決まりだ。スルドどもを倒すために俺たちは協力する。とはいえ、まずはビエゾからだ。いいな。No niin. Mahtavaa. この先のウルベザクに別の隠れ家がある。同志たちとはそこで落ち合う手はずだ。おった。Katson kelloa, niin siellä on aika paljon tuo kello näyttää olevan niin. Ja tää on muutenkin hyvä paikka ehkä. Aha. Oh. Mitähän nuo oli? Equipment. Oi. Okei. Mut joo. Pistetään tältä erää kuule setit purkkiin. Ja mähän voin itse asiassa näyttää. Katotaas muuten miltä se näyttääkö tää muuten pelikirjasto muuten miten se. Miten tää näyttää? Ja mitä tää näyttää? Mulla ei trofeja, mulla ei oo paljon. Mut tää näyttää, joo. Tää näyttää kuule kaiken mitä mulla on täällä. PS4:llä ollu. Ja kolmos, PS4:llä ja vitosella. Mitä täällä on, niin katotaas. Infamous Second Son. Peli, jonka minä olen, mutta itse asiassa minkä minä vaihon melkein niinku pari päivää selkeä, minä se osti. Vaihon sen tota kaverin kanssa. Päikseni vaihon kaverin kanssa tohon Batman Arkham Knightiin.
kaveri oli antamassa sitä pois, niin tai myymässä sitä pois, niin mä sanoin, että no haluat sä vaihtokaupan, että mulla on peli mitä minkä mä ostin vähän niinku sellai vahingossa. Minkä ostin sen takia, että mä halusin jonkun toisen pelin siihen, eikä ollut silloin, kun ostin Pleikkari 4, niin niin ei ollut mitään muuta kiinnostavaa kuin Bloodborne, ja sitten toinen, mikä kiinnosti eniten, oli toi, tai sillä hetkellä kiinnosti, niin oli toi Infamous Second Son. Niin tuli sitten ostettua se siihen kylkeen. Nää kaksi oli siis mun ekat Pleikkari 4 pelit. Alienation, en oo pelannut sitä paljon paskaakaan. En tiedä, mutta pystyykö pelaamaan muuten Black Revitosella sitä. Jos pystyy, niin ehkä sitä joskus voisi pelata. Last Guardian. Mä uskon, että vois varmaan toimia paljon paremmin Black Revitosella kuin nelosella. Sitten on Just Cause 3. Just Cause 3 oli mulla on PC:llä tämä. Mulla on tää pelannut PC:llä. Yhteensä, 200, se on varmaan, että 259 trofia taitaa olla yhteensä. Sitä mä uskon, että se tarkoittaa varmaankin. WWE 2K17. No, kolme trofia, joo. Omistan tosiaan digitaalisen version siitä pelistä. Niin sen takia on 3 trofia. Crash Bandicoot. Tää on se ensin trilogi ykkönen. Niin tossa on kaikki mitä siitä on tullut. Let It Die. 0 rossaa kaikkea. Dark Cloud. 0 rossaa. Dark Cloudista mulla on se sellainen juttu, että multa löytyy myös toi Dark Chronicles. Tai joo, Dark Chronicles löytyy myös sitten tuota PS4:lle. Mutta mä uskon, että mä voin ehkä asentaa sen tämän vitoselle. Sitten löytyy Uncharted 4, A Thief's End pitäisi aloittaa jossain kohtaa. Pitäisi muutenkin palata koko Uncharted-trilogia jossain kohtaa. Tai koko Quad-trilogia jossain kohtaa tässä. Jossain kohtaa. Transformers Devastation 14%. Mä oon saanut siitä yhteensä 6 trofia. Until Dawnilla mä kokeilin aikanaan sitä mun edellistä Capture Cardia. Eli sitä Elgato Game Capture HD 60S. Eli saippua kivi Elgatoa. Nier Automata. Jee. Midway Arcade Origins PS3:lla. Jännä. Jännä muuten, että se on tossa. Sitten löytyy God of War 2 trofia. On muuten ankea peli. Tosi ankea peli. En oo oikein tykännyt. Valitettavasti. Alice Madness Returns. Kertoo varmaan, että tässä on ihan vitusti näitä trofeja, että mä oon pelannut tätä ihan vitusti. Sitten Monster Hunter World. 6 trofia. En oikein tykännyt. Jostain. Yritin paljon pelata, mutta en vaan saanut sitä aikaiseksi pelattua. Sekiro. No, 3 trofia, mutta silti tykkään ehkä pikkusen enemmän kuin Monster Hunter Worldista. Vaikka ihan erilaisia pelejä. Ostin julkaisussa. Sitten Lollipop Chainsaw. No, tossa näkeekin vähän numeroita. Ja sehän on kans, tää on sitten pelattu läpi ihan. Löytyy striimikooste löytyy, tai striimitallenteet löytyy YouTubesta Lollipop Chainsawin osalta. Sitten Crash Bandicoot 2 on vähän pelattu, pitäis pelata lisää. Sonic Generations, ihan kiva peli. Bloodstained Ritual of the Night, pitäis pelata lisää. Catherine Full Body, 12 trofia on pelattu läpi. Ja on itse asiassa myös puhunutkin tästä pelistä. Olen puhunut tästä pelistä luennon verran, olen myös puhunut tästä pelistä myös podcastissa.
Eli tota, jos kiinnostaa minun mielipiteet tästä pelistä ja kiinnostaa pari muunkin ihmisen mielipiteet tästä pelistä, niin kannattaa käydä kuuntelemassa Takapelkky-podcastin jakso. Jakso, jossa on Katherinen, tämä alkuperäinen Katherinen ollut käsittelyssä. Tämäkin pitäisi jossain vaiheessa ottaa varmaan ihan tota striimipeliksi. Katherine vai on? Ihan vitun vörtti. Sitten on tota Detroit Become Human, mikä on pelattu striimissä läpi. Tää oli sitä aikaa, kun mä pelasin tosi paljon. Mulla oli ihan aikataulut näille striimeille. Niin tota, silloin tuli pelattua paljonkin näitä tällaisia. Se oli sitä korona-aikaa, kun mä pystyin. Mulla oli enemmän jaksamista ja aikaa striimata ja sellainen. Ylipäätään se mun fiilis striimaamiskohta oli huomattavasti korkeammalla. Ehkä se johtui siitä, että mä sain sitä tehdä vittu työksi. se oli tuota pajaduuneja. Silloin kun olin vielä nuorisopajalla tai siellä, olin sillä pelipajalla, niin silloin tein striimaamishommia. Sitten tuota, Crash Bandicoot 4. Pelasin vissin kerran tätä striimissä. Sekin oli HMVP:n puolella. Tää voisi olla semmonen, mikä pitäisi aloittaa alusta. Detroitia suosittelen. Katherineen suosittelen. Lollipop Chainsawia suosittelen. Alice oli ihan kiva. Harmi vaan, ettei saanut jatkoa missään vaiheessa. Transformers Devastation on ihan kiva. Kyllä tältä niinku pelejä löytyy. Tämä oli positiivinen yllätys. Ratchet & Clank. Ratchet & Clank, tämä 2016 versio. Tämä oli tosi. Niin, Detroitin studiolta. Joo, suosittelen. Suosittelen David Cagein pelejä nuo. Heavy Rain on erityisen lähellä sydäntä. Sitten taas, joo, Heavy Rain. Aivan loistava. Beyond Two Soulsista. Mulla ei oo mielipidettä. Mä en oo sitä vielä pelannut. Ja tuota, Fahrenheit. Jos se toimis PC:llä tosi hyvin, niin sitten mä voisin ehkä pelata sitä enemmän. Sitten tota, pitäis aloittaa Cyberpunk 2077. Ja mulla olisi tarkoituksena se tuota, painotus olla tuossa. Mulla olisi tarkoitus jossain vaiheessa pelata sit sillä lailla, että mä pelasin Edgerunners tota juoksu. Eli David Buildi. Sitten tota mie en ole aloittanut, löytyy kyllä hyllystä ja olen asentanut, mutta en ole aloittanut. Tuo on vähän hesitant ollut toistaiseksi. Joo, mulla pitäisi olla tuota, jonkun verran gameplaytä Detroitista tuolla YouTubessa. Cyberpunk Edgerunnersin päähahmo, David. Mikäs tämän herran hepun nimi nyt olikaan? Cyberpunk 2077 David Martinez. Medieval pitäis muuten oikeesti pelata. Mulla on sit täällä paljon semmosia pelejä, mitä mun pitäis oikeesti pelata. Secondo pelasi muuten läpi tossa viime vai toisessa vuoden puolella. Joo, David Kunia, kyllä. Sitten tota. Joo. Tätä mä oon pelannut 4 tuntia. Tää on ihan kiva. Mä olin yllättynyt. Tää on ihan kiva.
Fire Tile. Keijuperä. Ostin alennuksesta, kun halvalla lähti. No sit täällä on... Joo, Wanted on kans pelattu läpi. Wanted on pelattu läpi aikanaan. Olikohan viime vuoden pelejä? Tai viime vuonna, kun pelasin läpi. No sit täällä on tuota, katsoa näitä Leikkari Viitosen pelejä, niin onhan täällä Tales of Arise, Callisto Protocol. Tämä oli näitä pelejä, mikä oli ihan saatana halvalla gigantis viime vuonna. Jostin pois. Sitten tota AEV Fight Forever, ensimmäinen peli, minkä omistin, mutta omistin Pleikkari Vitoselle. Ihan siis Pleikkari Vitosen kunnon Vitosen peli. Sitten tota, no, Armored Core 6, Fires of Rubicon, pitäisi jatkaa tätäkin. Pitäisi jatkaa niin monia pelejä. Ja kuten huomaatte, niin on tuolla Lost Judgment löytyy kanssa. Mut joo. Katellaan muuten sitten, että mitä meikälän ehtii striimata. Mulla on tässä ollut nyt viime aikoina noiden jotain työjuttuja tässä viime. Tupe uusi kokonainen Let's Play. Voi vittu. Nyt pistit paha. Pitää miettiä asiaa. Kuopattu. Mä oon miettinyt. Mulla on ollut käsikirjoitus. Mulla on käsikirjoitus sitten yhdelle videolle ollut tossa työn alla. Käsikirjoitus on ollut yhdelle videolle työn alla tossa, niin katsois semmoista vaikka. No, siis työasioita puhun siis siitä, että mulla on ollut kiireitä tuolla lehden puolella. Lehden puolella on ollut kiireitä, niin ei ole oikein ehtinyt. Ja jaksamisen kanssa on ollut vähän kanssa. Että ei oikein ole jaksanut mitään, niin silleensä. Mutta tuota. Kiitoksia tästä illasta, tästä myöhäisestä illasta. Mun pitää muuten laittaa tuo mikki auksi tästä pleikkarista, mikä mulla on, niin tuonne pleikkariosastolle tai tuohon niin pleikkariskeneen. Mutta hei, kiitoksia. Palataan joskus asiaan.